keskiviikkoaamu. Se on tänään vähän erikoisempi aamu. Nää on mun rikkamani syntymäpäivät taas tänä aamuna, jos ette sattunut muistaa. Paljon on vuoden aikaan taas videoita tehty ja olette niitä kahtonutkin. On toinenkin virstanpylväs tuossa tulossa varmaan tällä viikolla saattaa olla tullut. Siitä sitten toinen video. Mutta jos joku haluaa muistaa minua tänne, niin tähän videolle voitte laittaa onnen toivotuksia. Sähköposti löytyy murrikkamaan@gmail.com. Sieltä saapii osoitteen, jos joku haluaa ottaa lähettää sitten. Oli tuossa kysymyksiä joku päivä sitten. Mutta en tiedä, tullaanko ikinä laitettua kenenkään. Mutta sieltä saapii minun osoitteenkin, jos tarvitsee. Eipä tässä minä töihin ajelen tosiaan. Pimmeitä on kuin tuolla. No, enpä sano ehkä, että missä. En siis ihan normaasti, mutta ketään sanomatta. Ihan musta tie on ja on kyllä pimmeet. Mutta eikä tässä sen ihmeempätä. Minä ajelen töihin ja hyvää päivän jatkoa teillekin, ketkä lähette töihin myöhemmin kuin minä. Palaan tähän uusilla videoilla ja anteeksi tuosta valosta, ei ole nyt kummoset valot täällä sisällä. Mutta koittakee saa selvä, jospa se ääni kuulus. Mutta ei mitään pitemmittä puheita tosiaan nyt. Palataan uusilla videoilla ja tilaahan kanava ja minun puolesta morjensta.